Morjesta Johannes, hauska nähdä pitkästä aikaa. Morjesta Aaro, mikä meininki? Erittäin hyvä, mikä sitelläs? Tosi hyvä, vuosi on lähtenyt vauhdikkaasti käyntiin ja tota, poika on just nyt vähän ikävä, mutta se on niinku pahin negatiivinen asia, eli kaikki on tosi hyvin. <laughs> no, mutta häntä näet pian taas. Kyllä. Niin ei ole hätä tämän näköinen. Ei ole. Ennen kuin hypätään tähän sun perheen lisäykseen, niin Mä haluaisin tak takertua semmoiseen termiin, minkä sä oot ilmeisesti itse itsellesi valjastanut, kun sarja-innostuja. <lipästi> Mistä tämmöinen termi on tullut? Kilo mun täytyy antaa kunnia tittelistä kuitenkin. Yritän kaivella muistista, niin että oliko se Taneli Tikka tai Saku, mikä se on Saku, se innovointikaveri? tunnettu hänkin, mutta en muista oliko kumminkaan noista edes, mutta joku suomalainen luova kaveri oli ohimennen maininnut itsestään, että minä olisin kyllä ehkä pikemminkin sarja innostuja ja sitten mä, että hitto, toi kuvastaa mua. Että tää on ihan täydellinen titteli siihen, että kun lähtee moneen mukaan ja innostuu asioista, niin sehän kuvastaa paljon enemmän kuin sarja yritti. Sä oot tällä hetkellä kymmenessä yrityksessä mukana ainakin nettisivujen mukaan, ellei jo kuinkin päivitetty sen jälkeen, kun sivuja on viimeksi, viimeksi updateattu, niin mistä sulle innostus, käytetään nyt tätä termiä innostus, niin tulee kaikkiin yrityksiin mukaan lähtemiseen ja missä kaikessa sä oot mukana? Sä oot tosi monessa yrityksessä mukana. Kaikki liittyy jossain määrin hyvinvointiin, ainakin mitä olin, yrityksiä läpi käyvinä, niin, niin tota, mistä tähän loppujen lopuksi sulla lähti palo, että haluat hyvinvoinnin saralla vaikuttaa näin monipuolisesti? Pitää mennä vuoteen 2011-2010 jonnekin sinne välimaastoon, kun mulle esiteltiin ajatus superfoodeista ja luomuruuasta ja sitten innostus lähti ensin silloin tiimiakatemilla opiskeli yrittäjyyttä ja samaan aikaan kun lyötiin toinen innostus siihen tai innostuin sitten ruuasta ja mistä se koostuu oikeesti ja mitä paskaa me tunketaan kehomme, kun me ei eikö anteeksi toi muuten pois mä en halua mollata millään tavalla tota isojen brändien toimintaa mutta se, että mäkin söin tosi paljon einesruokaa ja luulin, että mä syön tosi terveellisesti, koska mulla oli opetettu sille, että se on ihan ok vetää näitä valmisruokia. Ja, tota, sitten mä luin pari kirjaa, että mitä se, mistä se tulee se vihreä väri jonnekin jäätelöön tai muihin tuotteisiin. Ja sitten se vähän kauhistutti ja ensin innostuin sitten ja sen jälkeen sitten tuli ne superfoodit vahvasti. sitten kun samaan aikaan innostui yrittäjyydestä, tai tajus, että millä, mitä se tarkoittaa, kun mä olin aina innostunut niin kuin kaupan tekemisestä ja niin kuin liikemies oli se, mitä lähimmäksi mä olin päässyt ennen kuin mä tiimiakatemialle tultua, niin sitten tajusin, että hittolainen, että on helppoa ja yrityksen perustaminen on maailman helpoin asia. Tämä on siis se muoto, millä tavalla siis sitä mun jo tullutta niin kuin ajatusmaailmaa pääsee tekemään todeksi. Ja sieltä se lähti. Ja jäätelökioski yrittäjyydestähän se lähti niin ihan alkujaan, ja se oli tosi hauskaa, viisi vuotta sitä tehtiin, mutta sitten se vähän alkoi olla ristiriidassa arvojen kanssa, että samaan aikaan mä innostin ihmisiä terveellisempään ruokavalioon, vaikka kyllä mä ymmärrän, että ei se nyt se, se että sä ostat vaikka kerran viikko, viikkoon jäätelön siltä, siitä mun jäätelökopilta, niin ei se poista sitä sun elämänlaatua siitä terveellistä elämäntyylistä, jos sulla on kaikki muu paketti niin kuin hallus. Mutta jollain tavalla se sitten oli vähän ristiriita omassa päässä ja sitten mä luovuin siitä ja sen jälkeen on sitten ollut aika lailla hyvinvointipainotteisia firmoja joo. Miten sä siitä jäätelökiaskista eteni sitten? Hyppäsit sä siitä suoraan ravintola-alalle ja pysyit siinä ruokabisneksessä vai oliko siinä välissä jotain muuta, mitä sä kokeilit? No meillä tuli kokeiltua kyllä kaiken näköistä, että jäätelökioski pistettiin, kun olin siellä. Mutta sitten siitä seuraava, minkä mä lasken niin omaksi yritykseksi ja projektiksi, niin on sitten ollut Green Street, mikä on edelleenkin olemassa. Eli silloin se konsepti oli vähän eri, mutta nykyään raakakakkuja ja sitten workshop-toimintaa yrityksille ja poltteriporukoille. se oli seuraava ja sitten sen jälkeen perustettiin Rupla tuohon Hesarille, taidegalleria- kahvila yhdistelmä ja siitä se pallo on sitten lähtenyt pyörimään. Miten sä tuohon alaan päädyit sitten? Oliko sulla alun perin itselläskin kiinnostus tommoseen vegaaniseen ruokaan vai koitko, että semmoiselle on kysyntää markkinoilla? Ei millään tavalla ollut kiinnostusta vegaaniseen <coughs> ruokaan siinä vaiheessa. Varsinkaan en että joku voi olla vegaani en ole ikinä kuullutkaan semmoista termiä ennen kuin perustettiin sitten, no puoli vuotta ennen kuin perustettiin sitten oma kahvila, niin kuulin, että tämmöinen on niin kova trendi ja termi on olemassa ja sitten siihen tutustui lisää, mutta mulla on ollut aina niin kuin himo elämyksien tuottamiseen ja mä sain tosi suuren nautinnon siitä, kun jäätelökioskilla meidän, tarko-, meidän niin kuin työntekijöillekin, niin se tärkein tehtävä oli se, että aina kun siihen tulee asiakas, niin se lähtee iloisempana pois. Ja se, siihen se on oikeastaan kiteytynyt kaikki, mihin mä oon lähtenyt sen jälkeen mukaan. Että siinä pitää olla kaikille osapuolille, jotka on siinä osana, niin joku semmoinen upgradeaus, että se saa sitä enemmän arvoa, mitä hän odotti saavassa. Ja sitten sillä mentaliteetillä kahvilat perustettiin ja sitten se on ajautunut siitä että sitten. Mahdollisuuksia on tullut eteen, niin miksipä niihin ei tarttuisi, jos kuulostaa hyvältä. Nostitkin tuon iloisuuden esille ja moni kuvailee sua niin kuin superpositiiviseksi. Onko sulla joku salaisuus positiiviseen asenteeseen vai oletko aina ollut sellainen energiapakkaus? No, onpa iso kysymys. Ja tohon kun pystyisi vastaamaan, että mistä se kumpuaa. Mutta kyllä mä väitän, että se tosi vahvasti kumpuaa mulla positiivisesta lapsuudesta tai sille, että perheessä on niin kuin ollut rakkautta ja on tuettu valintoja, vaikka musta aina haluttiin lääkäriä ja ydinfyysikkoja ja mitä kaikkea, niin silti sitä tuettiin, että musta tuli yrittäjä. Ja se on niin kuin varmasti yksi isoimmista. Että meillä on ollut aina hauskaa lapsuudessa, niin se on varmasti iso tekijä. Mutta sitten kyllä se jollain tavalla on ollut myös päätös, että ei valita asioista niin kuin turhista asioista. Totta kai saa tuoda. Negatiiviset asiat ilmi ja pitääkin ja ne pitää käsitellä, mutta sitten toi sun yksi kysymys, minkä sä laitoit ennakkoon, kun sä pari kysymystä laitoit, niin havahtuminen kirja on varmaan ollut yksi sellainen, mihin olisin vastannut, että se on mun lempikirja. Se tuli ensimmäisenä mieleen ja se sopii tähän nostaa sen takia, koska se jotenkin opetti siihen, että miten voi katsoa asioita eri näkökulmasta ja silloin sen prosessin aikana, kun me luettiin sitä silloisen tyttöystävän kanssa silleen, että meillä saattoi mennä kaksi sivua päivässä. Että me neljä tuntia, viisi tuntia vaan keskustella niistä asioista, mitä oltiin just luettu. Ja se prosessi kesti kirjan luku varmaan niin viikkoja, jopa kuukausia. Ja se oli niin, niin kuin syvä kaivu, kaivaus siihen, että mitä mä oon ja miksi mä oon ja miltä musta tuntuu ja mistä hänestä tuntuu. Ja siinä oppi jotenkin sen tiimiakatemian plus tämän kirjan lukemisen aikana, niin mä luulen, että silloin se niin kuin on tietyllä tavalla mennyt eteenpäin se mun positiivisuus. Mutta ei siihen mitään. Kyllä se on hyvin pitkälle päätös ja sitten uskallus käydä asioita lävitteen ja miettiä, että miksi täällä, miksi valittaisi jostain. Ja kun sä käyt sun arvot ja tarkoitukset lävitteen, niin kyllä se positiivisuus sit pitäisi sieltä löytyä kaikista meistä. Jes, suoraan kirjakysymykseen. Muistatko kirjailijaa? Antoni de Mello. asiassa mä luin toi just viime viikonloppuna loppuun saman okay. kirjan. Se on aika lyhyt kirja teillä on, teil on kauan mennyt, mutta toi on hienoa, että te olette käyneet oikeasti ne kysymykset ja ajatukset läpi. Todella sellainen pohdiskeleva opus. Mä luin englanniksi, awareness on se, on yeah. se englanninkielinen nimi, mutta todella hyvä opus. Okei, okay. no ensimmäinen kysymys viidestä joo. Kuopattu, mutta ei, ei vielä kysytä niitä muita, että sä nosta niitä esille ja. tässä. Mutta mainitsit lapsuuden, voisi hypätä sinne hetkeksi, koska sä oot käytännössä naapurikaupungista kotoisin, mistä itse mä oon Mäntyharjulta ja sä oot Mikkelistä kotasi. Ja. Niin olit ilmeisesti sukus ensimmäinen yrittäjä, ainakin jostain artikkelista olin poivinani, poivinani tällaisen faktan heittomerkeissä. Joo, näin, näin mä oon kuvitellut, mutta sitten jälkikäteen mä oon ajatellut, että saattoi siellä yksi serkku olla itse asiassa ennen mua elinkeinoharjoittaja, eli yrittäjä. Mutta tota, joo, ei oo paljon yrittäjyyttä ollut. Muuta kuin sitten joku Ukinukki on ollut, joku kauppamies, että ehkä sieltä on sitten jotain geenejä tullut. Tullut tota, jotain kauppaa oli joku pitänyt jossain. Ei pysty muistamaan. Sä oot aina ollut tekijämies. Minkä takia Helsinkiin päädyit? Oliko tänne joku kutsumus sit vai ihan ehdottomasti tänne, missä no, kaikki muutkin apajat on? Kyllä se valitettavasti oli näin, että mä viihdyin Jyväskylässä, mutta sitten siinä tuli, tuli eroja, tuskalliset osakasprosessit tietyllä tavalla ja sitten samaan aikaan, kun huomasi, että firmalla ei tule menestyviä mahdollisuuksia siellä Jyväskylässä. Se nyt vaan oli kylmä fakta, kun me tehtiin semmoinen kampanja, jossa pystyt toteamaan aika hyvin, että kahden viikon aikana me myytiin Jyväskylässä kolme suklaalahjakorttia ja sitten me kokeiltiin Helsingissä samaan, niin me myytiin kahdessa päivässä 180 ja se piti pistää kiinni se kampanja, ettei myö liikaa. sen jälkeen, kun se kampanja oli ohi, niin sitten mä että ei hele, nyt mä lähden Helsinkiin. Ja sen takia ei mulla ollut Helsinki oikeastaan mitään hinkoa muuta. muuten. <laughs> wow, täällä sitten on asiakaskuntaa enemmän. Hyvin oot viihtynyt. Oho, on tosi hyvin viihtynyt. Ja sitten se on hauska, että kun Mattikin on Mikkelistä, kenen kanssa rupla laitettiin, niin Aivan. on se siisti, että me ollaan laitettu Mikkelin pojat niin yksi tunnetuimmista taidekallerioista, tämmöistä yksityisomisteisista taidekalleriasta pystyy ja vuoden VG ravintola on meillä ja tälle, tai niin kuin ja mun mm. toisella sitten. Et se hauskaa, että Mikkeliin maa, maalaismiehet on päässyt Helsingissäkin lävitse markkinasta. Ootte tullut tänne vähän näyttämään, mistä Mikkelistä Mikkelin miehet on tullut. No. Mahtavaa, onneksi olkoon tuosta. Kiitos. Mikäs on tota, semmoinen joku osa-alue, mihin erityisesti haluaisit nyt yritysten puolesta vielä takertua? Onko joku sellainen ehdoton unelma? ala, mis, mihin et ole vielä käsiäsi laittanut, mutta mut ehdottomasti haluaisit päästä joku, Sulla on erilaisia komputsajuttuja ja telineitä ja kaiken näköistä noiden yritysten puolesta, semmoisia, miksi niitä sanotaan, kenguru kengurutelineet, semmoisia ulkoilutelineitä. Juurikin jo. näitä. Mutta onko jotain mitään sellaista, mihin sä vielä näkisit, että ehdottomasti haluat tarttua, vaikka totta kai sulla ideoita koko aika on, mutta... No tällä hetkellä mä panostan kaikkein niitä siihen, että pystyisi jeesaa yrittäjiä menestymään paremmin. Mä oon tehnyt itse konkurssia, ollut siellä tuskasissa vaiheessa parikin kertaa, ja sitten kun sieltä on päässyt ylitteen, ja nyt on viime vuoden aikana oppinut tosi paljon siitä, että miten tätä omasta mielestäni tulee pyörittää ilman, että tekee liikaa töitä ja yritystoiminta silti pystyy pyörimään ja näin. Niin tota, mä halusin jeesata yrittäjiä siis menestymään. se on niinku se tämänhetkinen ja siihen ollaan tehty nyt paljon valmennuksia ja palveluita. Mutta sitten toinen niin iso unelma on omistaa koripallojoukkue ja se olisi jotenkin siisti. Anu Manner Jyväskylästä just toissapäivänä se sanoi, no milloin me se laittaa se koripallojoukkue, kun mä oon sen kanssa puhuttu, että jonain päivänä meillä on sitten oma tiimi. Oi mahtavaa. Mutta se ei ole varmaan niinku liiketoiminnan näkökulmasta <coughs> sitten kauhean viisasta. Se menee varmaan enemmän muiden mieltymysten mukaan. No niin, ei sitä tiedä, kun sulla kuitenkin on tota aluevaltausta Suomen ulkopuolellakin lähetti tekemään konkurssi sieltä Ruotsista, Ruotsin, ruotsin puolelta. Niin mistä maasta mistä sitten päätät ostaa sen koripallon niin, joukkoon, totta. että liikkuuko siitä minkä totta, verran rahaa? <coughs> Mitäs nyt, kun kerran Ruotsi, Ruotsista? konkurssin, niin ootko sä nyt ajatellut sinne päin lähiaikoina vielä yrittää jotain, on pikkusen kokemusta enemmän? No Good guys, me ollaan Ruotsissa nyt Kombucha Starter -kittien osalta, mutta ja Kombuchalla varmasti tullaan menemään jossain muuta ulkomaille Starter Kittien muodossa vähintäänkin, mutta varmasti jotain muutakin. Ja sitten Mettä joka myy muun muassa tota nokkospestoa ja koivu, koivusta ja villiyrteistä ja muista tehtyjä upgradeausmausteita ja muita tuotteita, niin sillä me ollaan Japanissa. Ja sillä tullaan varmasti vielä valottaa vallottaa muita maita. Mutta sitten näissä, missä mä oon itse päävastuussa, niin ei nyt kahteen vuoteen ainakaan lähdetä ulkomaille. Mutta kyllä mä jossain vaiheessa varmasti jotain, jotain tulee ulkomaille tehtyä. Muutenhan tämä olisi ihan ihan liian tylsää tää Suomessa vaan toimiminen. <coughs> Jos mietitään tällaisiin startuppeihin tai ylipäänsä yrityksiin mukaan lähtemisestä, niin minkälaisia kriteereitä siihen on, että vastaat heti kyllä tai ei, tai onko siellä jotain sellaisia tiettyjä asioita, mitä sä ehdottomasti haluat yrityksessä nähdä, muuta kuin ehkä hyvinvointipainotteista ja niin, Et ehkä joku vielä jatkan tähän, ehkä joku, joku semmoinen kielteinen asia, mitä et ehdottomasti halua nähdä. No en halua nähdä tekemistä pelkästään dollarikuvat silmissä. Että semmoiseen firmaa mua ei kiinnosta lähteä mukaan. Siellä, ja mä oon lähtenyt yhdestä poiskin sen takia, että siellä se oli tosi hyvä alkava bisnes, mutta siellä tehtiin kaikki vaan siitä, että onko se Excelissä hyvän näköistä vai ei. Ja siinä sivuutettiin henkilöstön tarpeet ja arvot ja kaikki, niin sitten piti sanoa, että, ei, että en, en mä halua olla semmoisessa mukana, että ihan sama, vaikka sillä tehtäisiin kymmeniä miljoonia, niin ei mua kiinnosta, jos ei siinä arvot kohdalla. Ja sitten, mitä siellä nyt katsoo, niin on se, että nimenomaan olisi hyviä tyyppejä tekemässä, ja mä en halua enää olla johtajana missään, koska se ei ole mun niin kuin, tarkoitus tässä, niin sitten siellä pitää olla hyvä johtaja mukana, että pystyy lähteä. Ja tekemisen meininki tietenkin. Semmoinen positiivinen, mutta realistinen asenne sitä yrittäjyyttä kohtaan ja sitä bisnestä kohtaan. Minkälaisena sä näet oman roolin sitten tulevaisuudessa näissä firmoissa? Oletko sellainen ideoiden heittelijä vai ihmisten toimeen? Sarja innostuja, sarja innostuja, hei. <laughs> tuota, kyllä mä tuon verkoston ja sitten sen haipin siihen ja markkinoinnista mä oon nyt kiinnostunut. Niin sit sitä puolta Antaa. Nyt me avataan helmikuun lopussa uusi ravintola, mikä ei ollut vielä siellä nettisivuilla, kun kävit katsomassa. Niin, <tosilta> niin, niin tota, siinä mun rooli on vastata markkinoinnista ja pienesti myydä ja tuoda verkostoa siihen ja käyt, käyttää niin kuin sitä avuksi. Joo, mä huomasin tänään itse asiassa vai eilen Instagramissa, että, että kuvan, kuvan mukaan vähän remppa hommissa siellä jätkäporukalla. Se on ollut reilu. No me ei, me ei valitettavasti päästy remppaamaan, mutta piti pistää työmaalle asustus se on sillä varmaan puolitoista vuotta nyt ollut remontissa ja maanantaina saadaan avaimet ja katsotaan siitä sitten eteenpäin, milloin saadaan auki. Vielä tähän sun rooliin yrityksissä, niin minkälaisessa roolissa sä näet itse sitten? Se on markkinointia tuot yhteen ja näin poispäin, mutta kuinka paljon sä Pystyt antamaan aikaa, kun sä oot näin monessa yrityksessä mukana, että katselet se sitten kauempaa ja sitten sulle soitetaan, että hei Johannes, tarvittaisi nyt pikkusen apua, olisiko sulla jotain ajatuksia tähän vai miten paljon sä haluat olla käytännössä mukana sitten kaikissa yrityksissä vai ulkoista ihan niin paljon kuin mahdollista? No koko ajan enemmän täytyy ulkoistaa ja olla myös rohkeeseen osalta, koska ei tule aika riittää fyysisesti käymään vaikka joka viikko palavereja kaikkien ihmisten kanssa mm -hmm. ja kyllä se välillä tekee kipeätä, kun meitä omaa kahvilaiset tekisi mieli puuttua johonkin asiaan, mutta sitten on vaan niin maltettava, koska se ei ole mun tehtävä sitten niin kommentoida jokaista sitä operatiivista kohtaa, sitten pitää vaan niin malttaa siihen, että soittaa vastuuhenkilölle tai laittaa mailin tai seuraavassa palaverissa ottaa puheeksi, että se on välillä aika tiukkaa, mutta siihen se menee, pitää ulkoista enemmän ja en, en tiedä, mikä se mun rooli tulee sitten, miten se ajallisesti tulee olemaan, mutta se voi olla yksi palaveri vuodessa ja se riittää. Katot. Tuo on tavallaan aika helpottava vastuualue, että sun on pakko olla kärpäsenä siellä seinällä, vaikka otkis sellainen tekijämies, mutta <laughs> silleen toisaalta. On, siis tätä olen halunnut nyt ja nyt se on toteutumassa ja vauhdilla mennyt eteenpäin se, mitä niinku vasta viime elokuussa kirkastui tosi vahvasti, että hetkoneet, mun rooli onkin tämä ja sitten me ollaan myyty sen jälkeen yhdestä firmasta iso osa, että saatiin operatiivinen muualle ja sitten tähän uuteen ravintolaan niin tosi vahvasti käytti aikaa siihen löytää oikeat tyypit ja nyt sinne löytyisi kaksi osakasta meidän kanssa, että mä nauraskelin, että hittaa, tähän meni hyvin, että alle puolessa vuodessa niin sai kaikki ne, missä oli vielä se operatiivinen vastuu, niin pois. Että niin se vaan, kun uskaltaa tehdä, niin toteutuu. Miten sä, Johannes, kalenteroit sun päiviä nykyään? Oot niin monessa mukana, että pakkohan se on jotenkin kalenterihallintaa pitää tiiviisti silmällä, että kerkeet kaikkialla ja oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Onko sulla jotain tiettyjä metodeja siihen? Ehkä tärkein metodi on se, että sanoo vahvasti ei. Et puhelin soi aika paljon ja sähköpostia tulee aika paljon, mutta sitten pitää vaan olla valikoiva ja ulkoistaa niille, kenelle se ehkä enemmän kuuluu tai sitten sanoo vaan, että ei kiitos. Ja se on niinku auttanut siihen nyt tosi paljon, kun sitä on nyt vuoden kaksi ehkä harrastanut aktiivisemmin, että on vaan sanonut ei. Eikä silleen, no joo, mennään vaan, mitä teki jossain vaiheessa. Sitten huomasit, että hittolainen, mä oon tällä viikolla palaverannut 20 kertaa, yksikään ei ollut myyntipalaveri suoranaisesti, eikä yksikään ollut semmoinen, että mä halusin sen palaverin, vaan se oli, että se vastapuoli halusi. Niin sitten se on aika ajan Onko sulla jotain tiettyä tapaa tuohon? Onko sulla fyysinen joku kirjallinen kalenteri vai käytät sä ihan mobiilisti kaikkia? Ihan mobiilisti Google-kalenteri on käytössä sitten toinen, mikä siellä on, niin ö, treenit on merkattu ensimmäisenä. Tosin nyt ne on vain koripalloa, kun sitä on tarpeeksi, niin ei tule muita treenejä oikein vedettyä. joka silloin tälle. Ja sitten mä jossain vaiheessa mä paremmin, nyt mä kun tästä puhuu, niin huomaat, no nyt en mä kalenteroinut ennakkoon niin paljon, mutta vapaapäivät, hieronnat ja sellaiset muut, niinku elämän kannalta merkityksellisemmät kuin työasiat on niin kuin merkattu ensin sinne. Ja sitten sen jälkeen käydään täyttää niitä työasioita. Koska helposti sitten, kun on tekijä ja innostuja ja flow menee, niin sitten sä huomaat, että hetkon, että mä en ole nyt kahteen viikkoon pitänyt yhtään yli kahden tunnin breikkiä, siis esimerkiksi, mm. joka ei niin kuin pitkässä juoksussa kauhean fiksua toimintaa. Niin sitten nyt mulla on kerran viikkoa, mulla lukee siellä vapaa, ja sitten se pidetään niin vapaana, se on rennompi päivä. Ja sitten mulla on toki se päälle pari rennompaa päivää jo valmiiksi, että en enää tee joka päivä sellaisia niin yli kuuden tunnin päiviä. Et se, se, on niin tärkeä palautu. Mahtavaa, että siihen pystyt nykyään vaikuttamaan niin paljon, että ei tarvii 12 tuntia olla itse tuolla niin, to nii... Oho, oh, oh, niin, nii toki se on, toki se on niin ajan saatossa tullut, että jossain vaiheessa oli pakko tehdä enemmän suorittavaa työtä. Mm. Ja silloin se ei ollut niin helppoa, mutta nyt on mahdollisuus vaikuttaa, niin se sanoo, vaan ei. Ja sitten pojan kanssa leikit ja treffit on tärkeämpiä kuin se, että saanko mä tälle viikolle vai ensi viikolle sen jonkun miitin. Mm. Ja sitten jos se on tosi akuutti, niin sitten se voi soittaa tai sähköpostilla hoitaa. ne tarvii oikeasti sitä tapaamista, jos sen haluaa eteenpäin. Mitäs tässä vuosien mittaan... Onko sulla muuttunut käsitys rahaan esimerkiksi? Miten sä näet rahan? Onko se vaan työkalu vai? No on se aina ollut vaan työkalu toteuttaa niin kuin jotain siistejä juttuja. Matkustaa tai syö paremmin, syö ulkona tai mitä. Elämyksiä sillä nyt halutaan ikinä mahdollista. Ei se ole ikinä ollut mulle päämäärä. ja Jos olisi, niin en mä olisi varmaan jatkanut vaikka Green Streetin kanssa, koska ei siinä taloudellisesti ole ollut mitään järkeä mon montaa vuotta. Niin kuin, siis hullu homma. Mutta tota, sitten kun se raha ei ole se ykkösjuttu, vaan se on tärkeämpää on ne muut arvot sillä taustalla, niin sit sitä kummasti ei jaksa välittää, vaikka tulee välillä takkiin pahemminkin. Joo, mutta raha on työkalu toteuttaa unelmia ja mahdollistaa elämäntyyli, minkä haluaa. Ja se elämäntyyli ei missään nimessä ole siis materiaalistista, jos joku Tuosta lauseesta voi niin johtopäätöksen vetää vähän eri suuntaan kuin on tarkoitus. Miten tällainen lentävä lause, kun eläkkeelle kolmekymppisenä, miten tällainen ajatus etenee tällä hetkellä? Onko, no, onko onnistumassa? No, mä olen jo yli 30, 25 vuoteen, mä päätin, että kyllä niin menestyvän yrittäjän pitää kolmekymppisenä jäädä eläkkeelle. Ja silloin kun mä sitä fiilistelin, niin se oli. Mulla oli nimenomaan se, että mä en oo aikaan tai paikkaan sidottu. Mm. Öö, eli nyt on 2020. 2019 alkuvuodesta mä olin tilanteessa, että mä en oo aikaan, enkä paikkaan sidottu. No sitten kun musta tehtiin haastattelu tulee Ylelle ja Duunitori, taisi levitä aika paljon sinne, Inka teki, kiitos hyvästä haastattelusta, niin sitten ne aina nosti sen rahan siellä. Ja sitten mä vahingossa mä lähdin mukaan siihen rahakeskusteluun, vaikka se ei ole ollut siellä alussa ikinä se, että paljon mä tuun tienaamaan. Mutta sitten kun jokainen toimittaja sitä aina kysyy, ja sitten mä otin siihen kantaa, mun olisi pitänyt aina vaan selittää se, että ei, kun se ei ole rahaa se, mitä mä täällä oikeasti haen, vaikka se eläke siihen niin kuin hyvin vahvasti vihjaakin. Eli taloudellisesti en tullut siihen, mitä toimittajille silloin sanoin, mutta aika ja paikka, niin se toteutui ja se oli se mun alkuperäinenkin. Se toteutui tammikuu, helmikuun aksilla 2019, sitten siitä tuli takapakkia aika paljon ja nyt on taas päästy siihen tilanteeseen, että mua ei ole aika tai paikka rajoittamassa ja mä olisin tällä hetkellä perheen kanssa ulkomailla ollut jo monta kuukautta, jos en mä rakastaisi koripalloa Suomessa pelata. Aivan, aivan. Onneksi alkaa. kiitos kiitos. Joo. On se kyllä siisti. On siis tosi siisti. <h Marianne> Toi moni muukin pyrkii. niin, mutta sitten samaan aikaan ei sitä, mä en ole todellakaan niin kuin, taloudellisesti rikas. Mm. Et, niin kuin, se on sitten vaan semmoinen, mikä on ollut päätös, että se ei ole ollut mulle ikinä se itsesarvo, ja se näkyy siinä, että mä oon aina ulkoistamassa, kun on yhtään mahdollisuus, että se voi onnistua. Eli mä en ole ensin kasvattanut itselleni Tiliä vaan mä oon heti, niin kuin, että hei, nyt mä voin palkata assarin tai nyt mä voin ottaa tuonne yhden työntekijän, ja mä en tekkään enää suorittavaa työtä. Ja se on aina mennyt silleen. Ja sen takia monessa firmassa kassa on niin NS-jälessä, koska mä en ole ollut siellä itse toteuttamassa. määhän tekisi ihan hyvää tilia, jos mä olisin itse tuolla viisi päivää viikossa, kymmenen tuntia päivässä tiskin takana. Mm. Varsinkin kaikki sunnuntai. Mutta kun se on ollut päätös, ei. Mm. Niin tota. Mutta joo, on tosi siisti. <laughs> Miten ulkomaat nostit tuohon, että kaksi kuukautta oli sitten, sydäntä vienyt ja ajat sitten. Onko sulla jotain lemppari, reissu, kohteita? Unelmoidaan vähän. <laughs> no, mä haluaisin päästä Kuubassa käymään ennen kuin se muuttuu. Mun kaveri sanoi, että nyt sinne kannattaa mennä, jos sen haluaa vielä nähdä niin kuin alkuperäisessä muodossaan tai edes sitä mallintavassa muodossaan. Ja sitten Havaaji on semmoinen, mikä on jostain syystä tuolla takaraivossa, sinne. Ja nyt kun toi ystäväni Sansibaarille meni perustaa sellaista majoituskylää, mihin munkin piti lähteä aluksi mukaan, mutta wow. se sitten jäi mun osalta, niin tota, sinne pitää kyllä päästä. Et se kuulosti aika letkeeltä se meininki siellä. Et se, <laughs> siellä sekä varmaan vähän stressaavaa on ollut Matilla, kun se on sitä laittanut siellä pystyyn, mutta tota, niin se, se kuulosti niin rennolta että se, se pitää päästä kokemaan. Se, se, ei kuulostanut 2020-luvulta lainkaan. Ja voin kuvitella. Suomesta Sansibariin yrittämään. Mm. No, mutta me, me, se on paljon helpompaa, miltä, miltä se niinku, ajatukset kuulostaa, koska meidän kokki omistaa maata siellä, niin sitten hän niinku, hänen mailleen Matti lähti perustaa, niin se on niinku, aika paljon helpompaa kuin se, että lähtisit pystymättä sitä etsiä maata, mihin saat pistää ja muuta. Näin. Okei, no Suomen rajat eivät sua rajoita selvästikään. <coughs> niin, ei se kyllä. Ei. <coughs> mä, aloin, mä aloin vaan fiilistelemään, että mihin me nyt ollaan seuraavaksi lähes. Nyt on siis kausi kesken, mutta toukokuussa on tarkoitus, että jonnekin. Mä, mä ehkä käyn siellä sansiparilla ensin yksi ja sitten perheen kanssa johonkin. Katsotaan, mitä pitkäksi aikaa, mutta mm. ainakin joku pätkä ulkomaille on lähettävä. Miten pojan syntymä on muuttanut sarjayrittäjän, sarja innostujan anteeksi elämää. Sarjayrittäjäkin käy. Tuota, no on se opettanut paljon ja se on niin vaikea selittää, että miten, miten paljon tai mitä kaikkea, koska se on jotain niin, ei sitä pysty selittämään sitä hienoutta, mitä siinä on, kun saa oman lapsen. On, ja musta tuntui ihan absurdille. No kyllähän nyt voit selittää sen ennen kuin mä sain sen oman. Sitten no ei sitä vaan oikein niin kuin voi, Et se on vaan niin vitsin siisti fiilis, kun se tulee, tuut kotiin ja se nauraa siellä ja katsoo sua silmiin ja daddy! Se on ihan huikeet. Mutta se on muuttanut sitä, että pojan kanssa leikitään, niin silloin se menee töiden edelle usein ja töiden määrä on vähentynyt tosi paljon viimeisen vuoden aikana sen takia, että saatiin lapsia ja tota, oppinut arvostaa oikeastaan kaikkea aika paljon enemmän. Se on, se on, vaan tosi siistiä. Ja se on niin iloinen poika vielä, että mä en, aika usein kun on tuoreita vanhempia, niin kuulee aika paljon valitusta, niin vitsi <laughs> siis mitä väliä, jos muutamat yöunet menee, että, siis se on vaan niin siistiä. Se on jopa siistiä, kun se yöllä itkee ja sitä yrittää saada leppymään. Ja... Ei, se on ihan, se on ihan huikea. Totta kai välillä ketuttaa, kun oot nukkunut kaksi tuntia ja pitää herätä, mutta tota, niin se on tosi hetkellistä. Se on tosi kaunista ja hienoa, kun on saanut perheellisäystä. Joo. <laughs> Ehkä se vähän rauhoittaa. <laughs> Oletko oppinut nyt itsestä lähivuosina jotain isoa pojan kautta? Vaikea kysymys. No on kyllä. <coughs> Totta, tota, Tästä sopii. Tai löytänyt jotain uusia, uusia puolia, mihin et ole aikaisemmin ehkä kiinnittänyt niin paljon huomiota. Mm, no mä pystyn olemaan ainakin enemmän ehkä läsnä pojan kanssa. Ja työasiat, kun Siis mulle on ollut koripalla semmoinen, mikä on nollannut tähän aina työasiat ja kaikki, jos on ollut mitään niin mielen päällä. niin koripallo, treeni, mikä ei niin hyvin nollaa sitten. Niin Nyt sama on niin lähestymässä tuon pojan kanssa, että sitten on mitä tahansa, niin sitten vaan kaikki puhelin ja läppäri kiinni ja sivu ja pojan kanssa hoploppi tai jo, jotain muuta, niin se kyllä nollaa kanssa aika hyvin ja sitten saa oltua vaan niin kuin oikeasti läsnä. Kun sitten taas yleensä se on vähän semmoista, että saattaa pyöriä asiat mielessä ja kehitellä ja ideoida ja sitten vähän puhelinta välillä ja Addiktoituminen on pelottavaa, miten me kaikki ollaan tuohon puhelimeen enemmän tai vähemmän addiktoituneita ja itsekin olen siinä, vaikka tekisi mieli sanoa, että ei mua, en mä ole addiktoitunut, mutta on se sairasta, kun jos sä oot päivä ilman sitä puhelinta ja se, se on erikoista. Mutta joo, läsnä mä oon oppinut ehkä olemaan ainakin enemmän. Voisi kuvitella sunkin tilanteessa, että moni saattaisi tehdä sen virheen tuossa vaiheessa, että antaa liian vähän aikaa perheelle, niin se on mahtava, mahtavaa, että olet sitä Joo. antanut sinne. Tässä on hauska, että mä sain monenlaisia vinkkejä, kun mä olin saamassa lapsen Annan kanssa. Ja tota, ää, <laughs> jos Jari kuuntelee <laughs> tätä, niin se oli aika paska vinkki. <laughs> tota, se sanoi, että ei sua tarvita vuoden aikana mihinkään. Että se on naisten hommia se ensimmäinen vuosi, sen jälkeen sitten. Oho. To, mä en ottanut tätä vinkkiä vakavasti, mutta jos hän oli vakavissa, niin se oli aika erikoinen vinkki. Mutta sitten tosi monet on sanonut, että vaikka kuinka olisi kiirettä ja muuta, niin anna aikaa sinne alussa, koska se on kaikkein tärkeää. on se kyllä varmasti, kyllä mä uskon, että tuo kantaa pitkälle, kun mä olin syntymänkin jälkeen, niin mä olin yli kuukauden vaan kotona ja sitten tota, ollut tosi paljon... Niin läsnä, niin kyllä mä luulen, että se kantaa pitkälle Sit sille pojalle varsinkin ja sille meidän suhteelle, koska on se niin isä-poikasuhde niin pidempi prosessi kuin äiti poikasuhde, koska se on siinä tississä kiinni ja fyysisesti kiinni paljon enemmän sillä alussa, niin se niin kuin rakentuu paljon nopeammin se suhde, mutta näin, tämmöistä pohdinta. <hysynti> <hysynti> Hyvä pohdinta. Varmasti täysin totta. Ja varmasti niin kuin todella iso sijoitus tulevaisuuteen, että nyt, nyt, annat sitä aikaa. Näin mä haluan uskoa. <laughs> Voitaisiin hypätä itse asiassa nyt näihin viiteen kysymykseen. Mun mielestä nyt on aika hyvä, hyvä aika hypätä niihin. Sä jo kuoppasit sen ensimmäisen lempikirjan, se Awareness, Anthony de Mello. Ja toinen kysymys, oot saanut näitä vähän miettiä, niin mikä on sun lempi lifehack ja minkä takia? Tämä oli niinku vaikein, koska mä niin kuin nauratti, tai mä naurattaa koko kysymys tietyllä tavalla, koska se, sehän ohjaa sellaisia, niin kuin, no hauski, mikä mulle tuli mieleen sitten, mulla on kaksi vastausta tähän, mm. niin on se, että kun minäkin hain välillä pizzaa tuolta, vaikka olen hyvinvointiyrittäjä, niin mä syön pizzaa melkein joka viikko. Niin tota, sitten kun on kylmä keli, niin pizzan laittaa tuohon pelkäjä paikalle ja sitten laittaa lämmittimen päälle, ettei se vaan pääse jäähtymään. <coughs> <Okay>. loistavaa. <coughs> <coughs> mutta sitten niin kuin, se ensimmäinen, mitä mä niin kuin, tekee mieli vastata, on se, että mi mihin sä tarvit lifehackeja tietyllä tavalla tai niin kuin, mä en ihan ehkä tiedä taas, että mitä saa takaa, mutta se, mikä mun lifehack-vinkki on, niin tietynlainen avoimuus ja rohkeus puhua asioista suoraa ja kysyä, jos et tiedä, ja tarjota apua, niin sillä pääsee niin kuin kaikesta eteenpäin. Ja se on niin kuin se kovin lifehack, että uskaltaa olla alaasti tietyllä tavalla, koska se, se vie pitkälle. Hyvä vastaus. Entäs suurin oppimiskokemus? Kyllä vahvin on varmasti se, että kun tota, oli yrittäjyyden alussa ja sitten tuli eroja, siinä oli pieni pettämistilanne, ja sitten piti maksaa osakkaat pihalle siitä vielä, ja tota, niin, sitten firmalla ei ollut rahaa, ja nukuin tuolla toimistosohvalla, ja tota, se oli semmoinen opettavainen hetki elämässä. Siitä sai tosi paljon voimaa ja vahvuutta ja sellaista, että no ei tämä nyt niin kuin pahimmillaankaan kauhean pahaa voi olla, koska tietyllä tavalla se oli niin kuin hetkellisesti se, ainakin sen hetkinen pohja, missä oli käynyt, niin sitten jotenkin, että no hei, että jos mä tästä selviän, niin ihan sama niin kuin bring it että mä, mä tuun kaikesta läpi sitten. Mahtavaa. Ja minkä neuvon antaisit 18-vuotiaalle itsellesi? Anna mennä just sitä rataa, kun meinat mennäkin, kyllä se kantaa hedelmää. Ja viimeinen kysymys, minkä unelman aiot saavuttaa lähitulevaisuudessa? Me muutetaan järven päähän ja avataan uusi ravintola, siinä on kaksi sellaista. Hyvin lyhyen tähtäimen unelmaa tulossa todeksi. Vähän luonnon rauhaa ja sitten tota uusi upea lounas ravintola, mitä on nyt kaksi vuotta venattu niin saada auki. Okei, tulossa. Mä ehkä vielä tarttuisin ennen kuin päästän sut, päästän sut palaveriin, että mikä näissä ravintoloissa erityisesti suositte houkuttaa, että koko aika uutta ravintolaa. Ja... Niin, siinä niin kuin mitä järkeä on, jos pelkkää bisneskeissiä katsoo, niin se on niin yksi vaikeimmista aloista tehdä bisnestä, mutta se onhan se siistiä, kun ihmiset nauttii ja saadaan ihmiset koolle ja ystävien kanssa hengataan ja vietetään iltaa. Ja se on niin se, jos pystyy sen elämyksen tarjoamaan ja hauskalla tavalla edistää sitä, että ihmiset syövät puhtaammin ja paremmin ja nauttisivat elämästä, niin se on jotenkin ollut hauska työkalu siihen. Hmm, antaa paljon varmasti. Niin, kyllä se antaa. Mistä sinut voi, Johannes, löytää, jos haluat ottaa yhteyttä? Instagram, Johannes Line. Sieltä voi laittaa direktiä, niin vastaillaan sitten. Tai sitten löytyy tuolta nettisivuilta yhteystiedot. Sähköposti ainakin. Yes. Kaikki löytyy sieltä, minä olin katsovina. Hmm. Hei. Lopetetaan tähän. Kiitos paljon haastattelusta ja onnea paljon muuttoon ja uusiin projekteihin. Kiitos paljon, oli mahtavaa.